Onko tässä Tampereen parhaat hampurilaiset? Nyt testaa Lato Grilli, joka tekee smash-burgerit Highland-jauhelihaa. Ja menusta löytyy 2 erilaista hampurilaista, molemmissa perunasämpylä, 2 premium smash-pihviä ja juustoa ja salattia. Erona ylemmässä talon majoneesi punasipulilla ja maussikurkulla, mutta alemmassa sitten vähän tulisuutta jalapeenolla. Sieltä tuli purilainen. Ai että näyttää hyvältä. Katsotaan, mikä on testi. Oh my god. Tää liha on paljon maukkaampaa kuin normijauheliha. 5/5. Tää on paras hampurilainen, mitä mä oon löytänyt tähän mennessä Tampereelta. Tästä on vielä toinen. Siitä tietää, että on kunnon burgerpaikka, kun listalta löytyy vain 2 eri hampurilaista. Tässä on toinen sitten vasikan potku, eli tänne laittaa jalapeenoa ja vähän chiliä, tulisuutta sekaan. Testataan, miten se toimii. Oho, tosi hyvä yhdistelmä. Tuo vähän lisää potkua tähän. Eka oli mun lemppari. Ehdottomasti jatkoon. Kantaa tulla testaa. Tää löytyy Tampereelta.